videota, missä käytetään Abitti 2 Exam-sovellusta ja nimenomaan sovellusta eikä selain käyttö. Ja aluksi ollaan siis tietoisia, että ollaan siinä verkossa kirjautuneena, missä tämä koe on tällä tietokoneella. Ja kirjoitetaan tähän aluksi se opettajalta saatu koepalvelimen nimi, 2 sanaa ja tässä tapauksessa se on muusi ilokaasu. Aloitetaan kirjautuminen. Ladataan koejärjestelmää. Sitten me laitetaan tähän keksityn nimeen henkilön. Tämä on tämä henkilötunnus tehty eräällä generaattoriohjelmalla. Tämä ei ole oikea henkilö. Ja sitten tähän voi laittaa sähköpostin ja sähköpostista varten, että se tulee sitten nämä palaute sitten opiskelijalle tähän sähköpostiin linkkinä. Siirry kokeen valintaan. Ensin että valitaan että suomeksi ja sitten mulla on täällä yksi koe ja siinä on maantieteen koe. Vahvista koevalinta. Sen jälkeen avainluku ja vahvistuskoodi. Nämä on siis sellaisia, minkä opettaja täytyy kertoa ja oletuksena on aina tämä 1, 2, 3, 4, XX. Ja nyt ollaan saatu koe kirjautuminen valmiiksi ja odotellaan, että koe tulee. Ja näin. Ja tässä se koe on. No ensinnäkin peruskäyttö on se, että kun kokeessa, tämä on siis oikea maantieteen ylioppilaskoe vuodelta 2024, niin tämä tehtävähän on tällaisessa selain tai osissa, vaikuttaa vähän joltain selaimelta ja niin kuin se oikeasti taitaa ollakin. Ja sä voit sulkea tästä periaatteessa kaiken. Tai hetkinen, voitko sulkea kaikkea? Voi, mutta sitten avata ne täältä ylhäältä. Tuosta tulee koe ja tuolta aineisto. Aineistossahan on siis mukana noissa kokeissa yleensä kuvia, videoita, voi olla myöskin ääninäytteitä, mutta ne löytyy usein myöskin näistä tehtävistä. Maantieteen ylioppilaskokeessa täällä näyttää olleen 9 tehtävää ja eri osioita ja eri määrä niistä osioista pitää pystyä valitsemaan. Ja osa näistä tehtävistä on tällaisia monivalintatehtäviä ja osa on sitten tehtäviä, joissa on tällainen vastauslaatikko. Tehtävien tekeminen, kuinka se oikein tapahtuu, niin ensinnäkin tehtäviä voi ihan vaan kirjoittaa ja siis ihan vaan tuottaa tekstiä. Näihin laatikoihin ja nämä laatikot suurenee sitä myöten, mitä tekstiä tulee enemmän. Toinen vaihtoehto on lisätä tänne matemaattisia kaavoja, eli se tulee aina toi kaavaeditori tuohon ylös näköiselle, kun se menee tuohon laatikkoon, niin kuin nyt. Eli painan ensin, että lisää kaava, mutta jos kokeillaan ensin, että mitä eroa on tähän tekstin kirjoittamiseen, eli jos kirjoitetaan puolikas, eli 1 jaettuna 2, ilman tuota kaavaa, niin se näyttää tältä, mutta sitten jos laitetaankin tuolta lisää kaava, niin se näyttää sitten samalta kuin siellä matematiikan tunnilla. Eli tulee paljon, voisi sanoa, että niin semmoista siistimpää, helpommin luettavaa matemaattista tekstiä tällä kaavaeditorilla. Tästä kaavaeditorista löytyy kaikki, mitä nyt lukio-matematiikassa tarvitaan. Perustuu tällaiseen LaTeX-koodiin, mutta eipä sitä sen enempää. Sitä LaTeX-koodia näkyy tuossa vieressä. Täällä ei löydy erikseen mitään tallennanappulaa, eikä mitään muutakaan, vaan sen kerron tuossa lopuksi. Eli tosiaan kun loppuun mennään, niin painetaan päätä koe ja tämä selvä. Nämä kaikki asiat, mitkä opiskelijat kokeessa tuottaa, niin tulevat automaattisesti tallentuvat tuonne palvelimeen. Sitten tehtävään voidaan tuoda sen lisäksi kuvakaappauksia, no muun muassa aineistosta. Eli tässä on maailmankartta ja täältä Abitti 2 Exam-sovelluksesta löytyy tämmöinen kameran kuvake. Siitä kun painetaan, valitaan alue. Otetaan vaikka tuo ja sitten pienennetään ja mennään tänne ikkunaan ja painetaan Ctrl+V näppäimistöstä. Eli silloin se luulin, että se tulee, mutta eipä tullutkaan. Otetaanpa uudestaan. Ctrl+V. No eipä tämä nyt sitten nämä toimi. Vai katsonko minä väärin. Joo.
olisi pitänyt toimia. Sitten kokeillaan, toimisiko tuolta oheisohjelmista, eli kun tehtäviä tuotetaan siis tekstiä kirjoittamalla, kaavoja kirjoittamalla tai kuvakaappauksista, niin ne kuvakaappaukset voivat olla myöskin täältä jostain oheisohjelmasta, muun muassa vaikka Collabra Calc-nimisestä ohjelmasta. Tämä tulee olla välilehdeksi tänne tämä ohjelma tänne yläpalkkiin ja vähän aikaa kestää, että se lataa sen ohjelman sieltä palvelimelta. Ja sitten kun se kuvakaappaus tehdään, niin jos kuvitellaan, että se taulukkolaskentajuttu on tähän tehty, niin kokeillaan tähän tätä kuvakaappausta. Toimikohan se nyttenkään? Näin. Ei. Ctrl V. No ei tää nämä toimi. Yes. No, sitten paljastuu eräs asia, että mulla tää DigiExam onkin täällä Windowsin alla, eli kokeillaan sitä. Eikä hetkinen, onko tässä nyt tähän kuvakaappaus-asia liittyy varmaan, että tämä näytön tallennosto päällä, niin todennäköisesti sen vuoksi tämä kuvan liittäminen ei toimi. Mutta joka tapauksessa tämä kuvakaappauksen liittäminen on sitten se kolmas vaihtoehto, millä tavalla tehtäviä voi tuottaa, tai tehtävän vastauksia voi tuottaa. Ja kun koe on valmis, ensinnäkin tuolta noista vasemmasta reunasta näet, että oletko tehnyt oikean määrän tehtäviä, ja tämä ei itse asiassa anna tehdä ylimääräisiä tehtäviä. Tuossa missä on tämmöinen paperiliittimen kuva, niin sieltä muuten näkee aina, että onko jotain aineistoa siinä tehtävässä. Koe on valmis, niin sen jälkeen mennään tänne alas, siirryt tarkastelemaan vastauksiasi ja sitten ihan loppuun, jos nyt lukee ja sitten painata päätä koe, niin koe on valmis. Näin. Jotain USB-tikun irrottamisesta siellä puhuu, mutta tämmöistähän ei Abitti 2 tapahdu. Tässäpä lyhyesti Abitti 2 toiminta, mitä opiskelija voi tehdä.